thugs. They wanna count the slugs, can't come around here and fuck with us. Robbing like a motherfucker, suck. Can you pitch a middle finger out the window, get fucked off? No niin, elikkäs moro. Moi. Ja nytten on erikoisesti herkut testissä. Lassi, käytännössä kakkososa. Joo, tässä on tällä. Joka on se nyt. Ja joskus tuli, joskus yli 5 kuukautta sitten. Täällä on muutama tuli. Ja tossa on yksi juttu, että saa vielä nähdä. Sattaraa. Candy Floss tattu. Ja olisi pitänyt olla Dr. Pepper Hattaraa. En mistään lähestä, ei missään Helsingistä. Patricia Trömmin videolla joskus näin, joskus pari kuukautta sitten. Niin jos siellä joku seuraa, mikä on nähnyt Dr. Pepper Hattaraa, Niin, laita viestiä. Tämän näkyvistä. Kyllä tämä on, yleensä mä Hattarasta yhtään tykkää, joten 4-5. Mä oon ihan 5-5. Joo. Scream Flavor Cracker Rapu Sips. Aika erikoinen. On kaikki 5. Ehkä nyt tulee vähän semmonen tulinen maku. No joo, tää tulee kyllä. Jos syö enemmän noja 5-5 kuitenkin. Kalaisia ehkä. Katjes, livuori. Ne on erikoisia oi silleen. Ei oo tullut täällä. Jos tuutaan näitä, mut ne on oikeesti ihan hyviä. Ehkä 4. Vaikka voisi olla. Mäkin annan 4. Sit sieltä tuli vähän päästä ja sopeen. Koitetaan puhua. Kyllä. Plain Blaster, tommonen iso tii. Sille. Erikoinen. Kaksi puolka. Joo, mä olen saman. Taas kirpeitä. Niin. Tykkään kirpeistä, mutta onko nämä sitten liian? Missä se kirpeys tässä keltaisessa on? Vegaanisia. Okay. Tämmöistä poksuvaa karkkia tällä kertaa. No niin. Kivan tuntosta. Mun päästä jo kun päästä jos tulee mennä yksi oksuhun, mä purasin niitä kattoja. Joo. Oksu on hyvin, mutta ei oikein mun juttu, joten varmaan joku 3. Sama. Plain Blaster, Sour, Shem Candy. Tykkään kirpeissä. Tänä on hyvän viitin. Just perus kun ollaan tuolla. Jaa. Niin. Sour, mut sit ollaan sillä tavalla. Niin. Snabilibiritti dick. Jees. No, joo, kyllä nyt odotukset tuli, että tää on just oikeesti hyvä. Tämä on kesäinen sitruuna. Siis tää toimis oikeesti jossain rannalla. 5-5. Tämä video on tässä nyt. Ja tykätkää videosta, jos olette ikinä syöneet sitruunaa tai... Jep. Olette ikinä maistaneet näitä mitään. Ja katsotaan, jos joskus tulisi vielä. Kolmas osa. Näyttökertoja tähän videolle. Kyllä. Näyttökertoja 200. Joo. Koska tänään on heinäkuun 4. päivä. Niin saataisko sen kunniaksi videolle 4 tykkäystä? Joo, laitetaan. Se olisi ensi kertaan ja jakakaa kavereille ja tubettajille, että ne voi laittaa sen seuraajille.
Se olisi ensi kertaa. Moikka! Moikka! Käykää kuuntelemassa Lassin biisiä. Spotifyssa Lassi Virallinen.